No niin, tervehys rakkaat ystävät siellä Kreikassa, niin uudet kuin vanhatkin. Senhän te tiedätte, että minä olen joulupukki täältä Korvatunturin maasta ja napapiiriltä. Minä olen tulossa nyt tänäkin vuonna käymään siellä Kreikassa niin kuin olin viime vuonna. Kyllähän te varmaan minut muistatte. Ja tällä kertaa te lähtee tuo joulumuorikin minun matkan ja lähtee minulla yksi apulaistonttu Ingakin sinne vielä. Ja me olemme, kuulkaa siellä Santa Claus Kingdomissa niin 4 päivää. Lauantaista 29. marraskuuta niin tiistaihin 2. joulukuuta asti. Ja otamme taas niitä valokuvia niin kuin tehimme viime vuonnakin. Ja nehän meni kyllä meillä hienosti ne jutut. Me täällä muorin kanssa ja apulaisten kanssa ja näiden varsinkin apulaistonttujen kanssa niin täällä Korvatunturilla touhuamme ja teemme noita lahjalistoja tarkistamme ja sieltä onkin, kuulkaa, teitä sieltä Kreikasta tullut tosi paljon kirjeitä ja niinhän me nyt sitten tarkistamme niitä ja katsomme, että mitä kuuluu kellekin, minkälainen lahja. Kun joulu on kohta ovella, niin kaikkia pitäisi olla ihan valmiina. Ja muistakaahan semmonen juttu, että tontut liikkuu ympäri vuoje, eikä vaan pari viikkoa ennen jouluaattoa. Se on tärkeää muistaa niin isojen kuin pienienkin. Ei muuta kuin pikaisin tapaamisiin sitten siellä Kreikassa, siellä Santa Claus Kingdomissa, joka on siellä Piininmekissä. Siellähän se oli. Ajetaan vähän kuulumisia ja otetaan niitä valokuvia. Tosiaan siitä marraskuun 29. niin siihen joulukuun 2. päivän asti. Näin me teemme. Ja muistatte sitten, että tärkeintähän on se rakkauden ja jouluun hyvän tahon sanoma. Lahjat tulee sitten lähempänä joulua. Siihen asti kun tavataan, niin kun kinastelette kiltisti ja kun riitelette sopusasti. Ja muistatte auttaa toisia perheenjäseniä ja kaikkia kavereita. Ei muuta kuin hyvää joulua, Merry Christmas, Kalaristu Jenna, Georgia Polla.